Joo, huomenta vaan kaikille minunkin puolestani. Kuten edellinen Martti aloitti sillä, että on otsikko ja hän puhuu sitten niistä, mitkä on tärkeitä asioita, niin mullakin oli yhdenlainen otsikko ja mä en nyt ihan suoraan siitä puhu, mutta mä puhun mielestäni semmoista tärkeästä asiasta ja lähinnä tämän jatkuvan tai osaamisen tulevaisuuspaneelin työstä. Tämähän on sellainen paneeli, joka opetusministeri asetti viime syksynä koko täksi hallituskaudeksi miettimään sitä tulevaisuuden osaamista ja millä tavalla tämä koulutus järjestetään. Ja tässä on arvovaltainen joukko henkilöitä ja tietenkin käytetään sitä kaikkea analyysiä ja tutkimusta ja tietoa, mitä on tästä asiasta tuotettu, että tämä paneeli itsessään ei teetä tutkimusta eikä tee tutkimusta, mutta jonkun verran kyllä tietenkin joudutaan hankkimaan sellaista tietoa, mitä tällä hetkellä mikään tutkimusryhmä tai työryhmä tässä Suomessa tai ulkomailla ei ole hankkinut. Sitä ennen, kun mä menen tähän paneelin työhön, niin mä ajattelin jollain tavalla vastata niihin osaamisiin, mitä on ne tulevaisuuden osaamiset, koska tietenkin tässä paneelissa myös on keskusteltu hyvin paljon siitä ja tutkimusta on tehty, että mitä on niin sanotut geneeriset osaamiset, mitä meiltä kaikilta edellytetään ja tarvitaan. Tarvitaan sitten toisaalta, mitkä jo tänä päivänä on näkymissä, että kun työpaikkoja on auki, niin minkälaisia osaamisia itse asiassa haetaan. Jos ajatellaan niin kuin johtavassa asemassa olevia ihmisiä, niin ei haeta itse asiassa enää mitään osaamisia, vaan haetaan persoonallisuuksia ja erilaisia tyyppejä. Mutta se, mikä näkyy sillä tavalla, jos me mietitään robotisaatio, keinoälyä ja monia muita asioita, jotka muuttaa työtehtäviä, sitä tulevaisuuden kuvat ihmiset työskentelee yhdessä robottien ja keinoälyn kanssa, niin mitä silloin vaaditaan ja toisaalta millä tavalla työtehtävät tulee monella tapaa muuttumaan, niin silloin löydetään tämmöisiä asioita kuin itseohjautuvuus, yrittäjämäisyys. Siis mä en tarkoita, että kaikki on yrittäjiä, vaan se työtapa ja tekeminen on aika itsenäistä yrittäjämäistä toimintaa, luovuus korostuu, kriittinen ja analyyttinen ajattelu, sosiaaliset ja vuorovaikutustaidot, ne on tietysti äärimmäisen tärkeitä, yhteistyötaidot, kommunikaatiotaidot, tunneälykkyys. Ja sitten yllättäen, jos ajatellaan ja paljon on keskusteltu siitä, että tarvitaanko humanisteja vai onko meillä kaikkien oltava jotain teknologianörttejä, niin päinvastoin humanistien tarve korostuu tulevassa maailmassa, koska pitää ymmärtää sitä ihmistä ja toisaalta ihmisen erilaisten ohjelmistojen ja koneiden yhteistyötä ja sitä historiaa ja kulttuuria, ja jotta me voidaan inhimillisessä yhteiskunnassa elää. Ja matematiikka, lukutaito, siis monet sellaiset taidot. No tietenkään sitä pätevyyttä toimia missä ammatissa tehtävässä ei saada pelkillä näillä kyvykkyyksillä, vaan tarvitaan totta kai samalla tavalla taitojen ja osaamisen hankintaa niin kuin tänäkin päivänä. Mutta tämä oli nyt se, mitä mä tässä vaiheessa osaan näistä osaamisista sanoa. Ja paneelin tehtävät on todella laajat, eli tarkastella sen teknologian kehityksen vaikutusta osaamistarpeisiin, ennakoida erilaisia muutoksia, tehdä sitten näitä kehittämistä koskevia ehdotuksia opetusministeriölle ja hallitukselle, siis kaikilla koulutusasteilla, kaikissa koulutusmuodoissa ja edistää sitä keskustelua ja yhteistyötä korkeakoulujen ja eri toimijoiden kanssa. Eli tämä tehtäväkenttähän on hirvittävän laaja ja todella vaikea, niin kuin Martti totesi, eihän me kukaan tiedetä tarkasti ottaen, mitä ne tulevaisuuden työpaikat on ja minkälaiseen maailmaan ja millä aikataululla tässä mennään, mutta Suomessa on se hyvä puoli nyt, että meillä on todella lähdetty hyvin hyvässä aikataulussa liikkeelle ja miettimään, pohtimaan ja tekemään myös koko koulutusjärjestelmää koskevia uudistuksia. Että opetusministeriön puolella on menossa hyvin paljon isojakin uudistuksia, jotka tähtää siihen, että olipa tämä muutosvauhti mikä tahansa, niin ne muutokset ja uudistukset vie siihen suuntaan, että me pystytään tarjoamaan meidän ihmisille sellaista osaamista ja taitoja, joita tänä päivänä ja tulevaisuudessa tarvitaan. Ja mä uskon, että tänään sieltä hallituksen kehysriihestäkin tulee sellaisia lausuntoja ja kannanottoja, jotka vie siihen suuntaan ja on osittain tehty yhteistyössä tämän paneelinkin kanssa. No, meillähän ollaan kauan puhuttu siitä, että Suomen kilpailukyky perustuu osaamiseen. Ja yhä enemmän voidaan puhua siitä, että Suomen tulevaisuus rakentuu jatkuvalle oppimiselle.
Ja miksi tämä työryhmä nyt tai paneeli ei käytä termiä elinikäinen oppiminen, siitähän on puhuttu kauan ja panostettukin jonkun verran ja sanottu varmaan parikymmentä vuotta se on ollut tapetilla, että elinikäinen oppiminen on se tulevaisuus, että kukaan ei enää meistä voi lukea yhtä tutkintoa ja pärjätä sillä loppuelämänsä, vaan joutuu hankkimaan uudenlaista osaamista ja ehkä uudenlaisia tutkintoja monta kertaa elämänsä aikana. Me valittiin se jatkuva oppiminen sen takia, koska se on vähän erilainen mielikuva. Kun ajatellaan elinikäistä oppimista, niin meillä on usein se mielikuva, että meillä on joku ammatti ja tutkinto, me tehdään töitä ja sitten maailma muuttuu, se työpaikka katoaa ja sitten mennään jonkinlaiseen työvoimapoliittiseen tai aikuiskoulutukseen, hankitaan uudenlainen osaaminen ja mennään uusiin tehtäviin. Kun tämä jatkuva oppiminen viittaa enemmän siihen, että meidän joka ikisen ihmisen tämmöisessä muutoksessa tarvii hankkia uutta osaamista ja uusia taitoja ihan jatkuvasti koko ajan ja hyvin monipuolisesti. Et se ei ole pelkästään sitä, että mennään koulun penkille hankkiin tutkintoja, vaan osaamista ja uusia kykyjä hankitaan monella eri tavalla. No sitten on puhuttu tietysti niistä, että monet työpaikat katoaa, niin se mikä on näköpiirissä, niin hyvin monet ammatit säilyy, hyvin monet ammatit pysyvät, mutta se mikä muuttuu on, että työtehtävät muuttuu, työn sisältö muuttuu ja se tekeminen, millä tavalla sitä työtä tehdään, niin se edellyttää myös sitä uudenlaista osaamista. Ammatit sinänsä ei välttämättä muutu. Ja hyvin paljon on ammattia tehtäviä, joissa me tarvitaan se tutkinto, niin kuin tänäkin päivänä, jota opiskellaan, mutta se ei riitä sitä kattamaan sitä koko elämää. Tästä on puhuttu paljon ja tämä on ollut Suomessakin nyt viime aikoina paljon keskustelussa. Ja se, että toinen näköpiirissä oleva asia, on se, joka johtuu sitten, tulee tästä, että perinteinen polku siitä opinnoista työelämään ja eläkkeelle, sitä ei tulevaisuudessa varmaankaan samalla tavalla ole. Nimenomaan sen takia, että pitää pystyä tulevaisuudessa yhä enemmän limittämään se työelämä, koulutus, osaaminen toisiinsa, jotta meille ei synny tilanteita, joita tänä päivänä on, että on hirvittävä määrä työpaikkoja auki ja on paljon työttömiä, mutta se osaamiset ei, ja työpaikat ja osaamiset ei kohtaa. Et pitää pystyä niin kuin sillä tavalla ennakoidusti jokaisen hankkimaan sitä uutta osaamista, jos työpaikat katoaa, niin me voidaan sitten löytää niitä uusia polkuja elämään. Ja siitäpä sitten on tultu tähän johtopäätökseen, että Suomessa tarvitaan mittava jatkuvan oppimisen reformi. Ja tämä ei pelkästään koske koulutusjärjestelmää, vaan monella tapaa laajempaa joukkoa. Ja se on haaste koko yhteiskunnalle. Et ei se ole pelkästään haaste nuorille ja nyt lapsille ja nuorille, jotka nyt koulussa on, eikä se ole pelkästään haaste niille, jotka ovat työelämässä tänä päivänä, vaan nimenomaan myös ihan kaikille, jotka tässä yhteiskunnassa on, jotta se digitaalinen yhteiskunta näitä digitaalisia palveluja tai digitaalisia yhteiskunnallisia palveluja voidaan hyödyntää, niin meillä tarvii kaikilla olla perustaitoja, joita tänä päivänä esimerkiksi 600 000 suomalaisilla ei ole. Niin silloin pitää ymmärtää myös se, että kun päästään eläkkeelle, niin ei olla pois siitä kohtaa, että ei tarvitse hankkia uusia taitoja pärjätäkseen yhteiskunnassa. Tai että yhteiskunnan ei pidä huolehtia siitä, että myös eläkkeellä olevilla ihmisillä on mahdollisuudet hankkia uusia taitoja. Ja kuka sitten meistä onkaan millään tavalla eläkkeellä tulevaisuudessa. Mutta se, että se johtaa sitten tietenkin siihen, että pitää pystyä hankkimaan joustavasti uutta osaamista. Että jos kerran osaamista joudutaan päivittämään monta kertaa työelämän aikana ja elämän aikana, niin se pitää olla huomattavasti nykyistä joustavampaa. Ja se ei voi rakentua pelkästään tutkintojen varaa, vaan monella tapaa erilaisiin palikoihin, mistä koulutusta hankitaan. Mutta tietenkin lähtökohtana on se, että koko koulutusjärjestelmän on reagoitava. Ja silloin, kun me mietitään sitä tulevaisuutta, niin kyllä se jatkuva oppiminen haastaa tämän perinteisen oppimisputken ja perinteiset oppimisympäristöt. Et meillähän on aika siiloutunutta oppimista. Meidän täytyy löytää paljon monipuolisempaa ja joustavampaa tapaa hankkia sitä oppimista. Ja tänä päivänä jo nyt monet nuoret ja monet ihmiset työelämässä, ne hankkii ja kartuttaa osaamista monesta lähteestä.
niin kuin mä sanoin, että se ei ole pelkästään tutkintopainotteista, eikä sitä hankita pelkästään Suomesta, eikä sitä hankita pelkästään mistään oppilaitoksista, vaan internet on suuri lähde, josta monet on hankkinut hyvää taitoa ja osaamista. Ja se pitää ottaa huomioon ja sitten muodostaa ne järjestelmät, millä tavalla se osaaminen, taidot pystytään todentamaan. Ja se, että millä tavalla sitten järjestetään maailma niin, että jokaisella aidosti on mahdollisuus hankkia sitä osaamista elämän eri vaiheissa. Ja tuossa mä totesin sen, että sen uuden osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen, niin siihen täytyy löytyä sitten välineitä, että millä tavalla voidaan osoittaa, että tietyt osaamiset on hankittu jostain. On sertifikaattijärjestelmiä ja monia muita näyttötutkintojärjestelmiä olemassa ja niitä pitää sitten kehittää. Ja siitä tulee varmaan yksi tehtävä korkeakoulujen yliopistoillekin sitten jossain tulevaisuuden vaiheessa. Ja niin kuin sanoin, että tämä muutos ei koske pelkästään koulutusjärjestelmää, vaan tähän tarvitaan kyllä mukaan työelämä, yritykset, elinkeinoelämä, kaiken kaikkiaan. Se on jokaisen niin kuin työpaikan ja yrityksen elinehto huolehtia siitä, että on osaavaa työvoimaa ja että kun muutoksia tulee, niitä ennakoidaan ja työvoimalle ihmisillä annetaan mahdollisuus kouluttautua ja hankkia sitä uudenlaista osaamista niihin uusiin tehtäviin. Ja se, että meillä on valtavan laaja kolmas sektori ja vapaa sivistystyö, joiden panosta voidaan kyllä hyvin käyttää tähän suureen haasteeseen ja se, että ja nimenomaan ottaa heidät aktiivisesti mukaan tähän uudenlaisen koulutuksen turvaamiseen. No, niin kuin mä sanoin, että jotta se onnistuu, niin se ei ole koulutusjärjestelmä yksistään, vaan tarvitaan tietenkin se mahdollisuudet ihmisille hankkeesta koulutusta, ja se edellyttää hyvin paljon muutoksia myös meidän sosiaaliturvaan, verotukseen ja lainsäädäntöön ja työmarkkinoihin, että se ylipäätänsä on mahdollista. Mutta se on kyllä hirveän paljon järkevämpi tapa lähteä rakentamaan tämmöisiä mahdollisuuksia, polkuja ihmisille tänä päivänä niin, että sitä oppimista voidaan hankkia jo etukäteen, eikä se, että aina työttömyyden kautta ja sitten sen jälkeen paljon vaikeamman työn kautta. No, yksilöiden vastuu tietenkin tässä järjestelmässä myös kasvaa, että jokaisen pitää myös pyrkiä huolehtimaan siitä osaamisestaan, ja silloin yksi keskeinen osaamisalue on oppia oppimaan, eli oppimistaidot. Ja yksi hirveän iso näkökulma tässä on myös se, että osaaminen täytyy tulla osaksi työkykyä ja itsensä toteuttamista, jolloin siihen syntyy aito motivaatio hankkia sitä osaamista. Mutta tarvitaan myös paljon uravalmennusta ja muunlaista valmennusta, että ihmiset sitten pystyy siinä tulevaisuuden moniulotteisessa, monitahoisessa viidakossa hankkimaan sitä oikeanlaista osaamista, joka itselle on mielekästä ja tuottaa sitä mielekästä työtä. Ja ihan viimeinen kalvo, että jos me ei tämmöisessä onnistuta, niin näköpiirissä kyllä on se, että nämä osaamistaidot tulee niin paljon. Ehkä voi olla niin, että meillä on ihmisiä, joilla on kaikki mahdollisuudet, kaikki osaamiset, kaikki kyvykkyydet hankkia sitä uutta osaamista, ja sitten on niitä, jotka putoavat jo varhaisessa vaiheessa kelkasta. Ja se tietysti synnyttää polarisoituvaa maailmaa, eriarvoisuutta ja osaamista. Ja tässä kohtaa julkisen sektorin iso tehtävä on ennakoida näitä muutoksia ja luoda nimenomaan ne järjestelmät, kannusteet ja systeemit, joilla ihmisille tulee aidosti se mahdollisuus. Mutta myös tämä on iso asennemuutos meidän yrityksiltä, työelämältä, ihan kaikilta. Että nähdään se maailma, jossa työ ja osaaminen limittyy toisiinsa, eikä niin, että ne on erillisiä lokeroita. Ja ne maat, jotka tässä pystyy ja pärjää, niin kyllä mä uskon, että se tekoäly tai robotisaatio tai automaatio ei tule tuhoamaan näitä työpaikkoja, vaan syntyy uusia mielekkäitä hyviä työkokonaisuuksia. Jatkotyöstä mä en sitten puhukaan, kun mun aika loppu kesken. Kiitos. Kyllä meillä sen verran aikaa on, että voidaan tässä kysymysosiossa käsitellä vaikka siis sitä, että mikä on osaamisen tulevaisuuspaneelin jatko, miten kaikki nyt sitten etenee? No, ensinnäkin me ollaan käynnistetty semmoinen kansainvälinen vertailu verrokkimaista, että miten eri maissa tähän työn murrokseen, digitalisaation, teknologian muutokseen, mutta toisaalta myös väestön ikääntymiseen, mitä ratkaisuja tämän osaamispuolella ollaan tekemässä. Singapore on aina hyvä esimerkki. Tanskassa on semmoinen vastaava paneeli tehnyt töitä pari vuotta jo, vai vuoden.
Ja sitten tietenkin me haetaan niitä konkreettisia pitkän aikavälin toimenpideehdotuksia. Että varmaan tänä päivänä tulee aika joukko sieltä kehysriihestä ulos tämmöisiä lyhyemmän aikavälin toimenpiteitä, mutta se, että pystytään luomaan niin kuin kokonaan uudenlainen toimintamalli, joka perustuu jatkuvan oppimiseen, se vaatii huomattavasti paljon enemmän aikaa. Ja se, että sitten täytyy huolehtia myös siitä, että nämä oppimisympäristöt, että käytetään sitä digitalisaatiota, kaikkea sitä uutta teknologiaa hyödyksi siinä, kun luodaan niitä oppimisympäristöjä, koska se myös helpottaa sitä opetuksen ja oppimisen osaamisen saatavuutta, opetuksen tarjontaa. Ja sitten me ollaan ehdotettu tämmöinen osaamisen omakanta. Nyt kun tätä tekoälyä ja robottia voidaan käyttää joka paikassa, niin kyllä voidaan luoda tämmöinen osaamisen omakanta jokaiselle ihmiselle, jossa on jokaiselta ihmiseltä ne omat osaamiset, omat kiinnostukset, oma työhistoria, ja se voi olla tämmöinen digitaalinen tai tekoälyvalmentaja, joka sitten kertoo, että sun kannattaa nyt ehkä hankkia tällaista ja tällaista koulutusta, ja sitä on siellä ja siellä tarjolla, koska nyt tämä teknologia mahdollistaa myös hyvin paljon tällaista. Mutta iso asia on sitten se, katsoa se, että minkälaisia kannusteita tarvitaan niin yrityksille, niin yksilöille, koulutusjärjestelmälle kuin kolmannelle sektorille siihen, että tähän muutokseen lähdetään ja luodaan ne mahdollisuudet tähän. Kaikki eivät halua välttämättä koko ajan opiskella. Monella on sellainen käsitys ja ajatus, että kun kerran on yhden tutkinnon hankkinut, niin sillä pärjätään. Ja sitten iso asia on se, että miten tällainen rahoitetaan. Oppilaitosten rahoitus ja ihmisten rahoitus ja miten yritykset, miten eri osapuolet rahoittaa, että se rahoitusmallin pohtiminen on tosi iso asia. Siinä on muutamia jatkotoimenpiteitä mainittu. Mä tartun tuohon asenteeseen, jonka mainitsit. Kuinka paljon sä ajattelet, että tässä on kyse asennemuutoksesta, tai sanotaan, että kuinka isosta asennemuutoksesta tässä on kyse, koska selvästihän tämä nyt vaikuttaa siltä, että meidän pitäisi ihan niin kuin muuttaa meidän asennetta vaikka koulutukseen tai opiskeluun. Meidän pitäisi samalla ehkä muuttaa meidän asennetta työhön. Tämä liittyy paljon myös tämmöisiin niin kuin kulttuurisiin jaettuihin yhteisiin merkityksiin, mitä liittyy vaikka työhön tai kouluttautumiseen, niin kuinka iso juttu se asennemuutos on? Niin jos ajatellaan sellaista oikein aidosti sellaista jatkuvan oppimisen mallia, me ollaan puhuttu paljon oppivasta yhteiskunnasta, oppiva työyhteisö ja kaikista näistä, niin onhan meillä koko ajan joukko ihmisiä, jotka toteuttaa sitä tänä päivänä ja on toteuttanut kautta historian, jotka on kiinnostunut, hankkii tietoa, haluaa opiskella. Ja sitten on iso joukko ihmisiä, jotka erilaiset tutkimukset ja kyselyissäkin ilmoittaa, että ei ole semmoista kiinnostusta eikä semmoista innostusta, mutta toisaalta ei ole myöskään semmoisia kaikenlaisia kannusteita. Että kyllä se semmoinen iso kulttuurinen muutos on ymmärtää, että ajatellaan, että oppiminen ja opiskelu ei ole semmoinen kauhean vaikea asia ja vaativa juttu ja joutuu koulun penkille ja se on tylsää ja ikävää. Tänä päivänä on valtava määrä niin kuin erilaisia jo digitaalisia oppimisalustoja ja ohjelmistoja, helppokäytöisiä iPadilla, ja jolloin voi niin kuin helpostikin oppia ja se oppiminen hauskaa ja mukavaa. Että kyllä se on paljon niin kuin tässäkin on helposti tulee se jakauma, että ne, jotka jo paljon osaa, niin hankkii sitä lisää, ja ne, joilla on heikompi osaamistaso, niin se, miten saadaan tämä joukko mukaan. Mutta sitten minusta yksi sellainen tärkeä esimerkki oli tämä uusi nuorisobarometri, jossa ne opiskelijat ja koululaiset, joilla ei ole mitään tutkintoa eikä jatkokoulutusta, niin puolella heistä se syy, miksi sitä ei ollut, oli taloudelliset vaikeudet. Eli tullaan myös tähän asiaan, että on pystyttävä luomaan se sellainen järjestelmä, että kaikilla aidosti on mahdollista hankkia sitä koulutusta ja osaamista. Yleisökysymys löytyisi meiltä tästä, kun saadaan mikrofoni. Nosta vaan Eve vielä kättä ylös, niin tulee oikeaan paikkaan. Kuuluuko tämä? Kiitoksia syväluotavasta esityksestä. Mä olisin vielä haastanut tätä pohtimaan, että tässä oli tämä idea tästä jatkuvan oppimisen reformista. Niin reformi kuulostaa aina vallankumoukselta, niin olisin kysynyt, että mitä tämä paneeli, niin tunnistiko, mikä tämänhetkisessä systeemissä on se pullonkaula, joka vaatii sitä reformia. Eli tämä kaikki, mitä olet kertonut jotenkin, niin mä tunnistan, että sitä on jo ja se on kehittymässä, niin mikä se on se konkreettinen reformi, mikä pitäisi siis muuttaa ja mullistaa, joka on se pullonkaula? Enemmän se on se asennepuoli ja se ymmärrys siihen opiskeluun. Mutta jos mä otan esimerkiksi korkeakoulumaailmasta esimerkin, tähän mennessä meidän on pitänyt jo aika pitkälle, että jos haluaa
monipuolista osaamistaan tai hankkia uudenlaista osaamista, niin pitää mennä opiskelemaan kokonainen tutkinto. Ja tämä on tietysti taustalla yliopisto- ja korkeakoulujen rahoitusmalli, jossa rahoitetaan niistä tutkinnoista. Niin pitäisi löytyä, kun nyt jo on olemassa hyviä moduuleita ja paketteja, joita korkeakoulut ja yliopistot voisivat tarjota kenelle tahansa, joka voisi tulla hankkimaan vain tietyn paketin, jota hän tarvitsee uuden osaamisen hankkimiseen. Niin silloin, avata sitä yliopistoja, korkeakoulun ja myös ammatillista koulutusta. Tätä on nyt kehitetty paljon ja ne uudistukset, jotka siellä on meneillään, tähtää tähän. Mutta nimenomaan korkeakoulu- ja yliopistopuolella tehdään mahdolliseksi tämmöisten moduulia, pakettia ja muiden opiskelun, jolla voi täydentää sitä osaamista. Niin sehän tietysti johtaa myös siihen rahoitusmallin muutokseen, jolloin eihän korkeakoulu ja yliopisto voi tätä tehdä, jos ei ne myös saa sitä rahoitusta siitä, että ne tarjoaa tämän tyyppistä opetusta. Eli se semmoinen monialainen, huomattavan paljon joustavampi mahdollisuus opiskella erilaisia palikoita ja moduleita erilaisista kombinaatioista, niin se on ehkä mun mielestä se isompi asia. Ja niin kuin totesit, valtavan paljon on meneillään juuri tuottamaan sitä tämän tyyppistä ratkaisua, mistä mä nyt tässä puhuin. Että ei tämä mikään semmoinen keksintö, että mitään ei ole tehty, vaan tämä juna menee koko ajan eteenpäin. Toinen kysymys sieltä. No, huomenta, Matti Paavonen, Palta pääekonomisti. Oletteko te miettinyt, siis kun yleensä lähdetään aina liikkeelle kannustimista ja mahdollisuuksista. No, meillä on kohtuullisen hyvät mahdollisuudet kouluttautumiseen, ainakin noin, niin kun, jos mietitään nuorisoa. Ja kannustimet pitäisi olla kohtuullisen ilmiselvät, se parantaa tulotasoa ja työllisyyttä ja terveyttä ja näin päin pois. Mutta silti aika moni ei kouluttaudu. Eli sinne niin kuin ongelma ei ole siis pelkästään pääsyssä eikä kannustimissa, vaan siinä tarvitaan jonkinlaista rohkaisupolitiikkaa, tönäisyä. Niin oletteko miettinyt tätä puolta? Koska siis sehän ei riitä, vaikka meillä olisi niin kuin maailman paras koulutusjärjestelmä ja jokaiseen tilanteeseen olisi tarjolla täydellistä koulutusta ja siinä olisi kaikilla pääsyä ja se olisi ilmasta, mutta silti ihmiset ei kouluttaudu, koska no, siinä on ehkä niin kuin röökaajan dilemma. Jokainen tietää, että röökaaminen on epäterveellistä, mutta silti moni röökaa. No, tämä on juuri se, mä puhuin, että me tarvitaan tämmöinen asenteiden vallankumous ja se, tietyllä tavalla, miten herätetään motivaatio, miten luodaan niin kuin semmoinen, että opiskelu ja oppiminen on kivaa. Mutta siinä tullaan siihen kysymykseen, että pitää ymmärtää myös, että mitä varten opiskellaan. Että ei me opiskella koulua varten, vaan elämää varten. Ja mitä se tuottaa mulle se, että mä käyn johonkin koulutukseen, tuottaako se mulle jotain merkityksellisyyttä ja kykyä toteuttaa itseään. Sekin oli hauska tutkimus, että suomalaiset Euroopassa on niitä, joille kaikista eniten merkitsee se, että niillä on merkityksellinen työ ja tekeminen, että ne voi toteuttaa itseään. Ja se, että luoda tätä niin kuin ymmärrettäväksi, millä tavalla niin kuin nuori ihminen, niin mitä kautta hän sitten voi toteuttaa sitä itseään, luoda sitä merkityksellisyyttä. Että ei se ole pelkästään sitä varten, että sä menet johonkin työhön, jossa saat palkkaa, vaan samalla voi toteuttaa sitä itseensä. Ja että se on niin kuin portti monipuoliseen elämään. Että ei se ole pelkästään, että jos sä menet hitsariksi, niin vaikka se olisi digitaalistakin, niin sun ei tarvitse olla loppuelämässä hitsarina, jos sulle tulee joku muu mielenkiintoinen asia. Mutta nämä on tosi vaikeita kysymyksiä, ja ei me olla näissä näin pitkälle päästy eikä menty ensinkään, että mitkä ne kannusteet. Monilta osilta kannusteita on mietitty opetus- ja kulttuuriministeriössä. Siellä on se elinikäisen oppimisesta tuli vastikään ennen joulua iso raportti, jossa on paljon näitä pohdittu, mutta että se, että mennään tähän nuorisopuoleen, että miten heitä kannustaa suorittaa nämä se ensimmäinen tutkinto ja sitten jatkaa eteenpäin, niin siinä on kyllä ihan muut ammatti-ihmiset tarvitaan kuin meidän ryhmä. Eli lähdetään liikkeelle siis valistuksesta. No, se on yksi varmasti tärkeä asia. Silloin tullaan siihen, että miten me saadaan, tämä on suuri haaste meidän koko opettajakunta laitokselle, jotta niin kuin se näkökulma, että miten sitten opetetaan, mikä on se oppimisympäristö, miten motivoidaan, tuoda niin kuin tämän tyyppistä huomattavasti paljon enemmän sinne koulun sisään, mitä tänä päivänä, että opettajat niin kuin coachaajina. Tämä itse asiassa jännittävää, tämä valistus on teema, joka on noussut jokaisella kerralla jotenkin esiin, ja esimerkiksi, että vanhempia pitäisi valistaa myös enemmän myös tässä muutoksessa, että se ei keskity enää vaan niihin nuoriin ja koululaisiin, vaan kaikkiin ihmisiin. Otetaan vielä viimeinen kysymys. Anne Kovalainen, ole hyvä. Kiitos erittäin paljon, ja todella kiinnostava työryhmä, jolla on iso kunnianhimoinen tavoite. Yksi sellainen kysymys, joka nousi tässä esille, kun
keskusteltiin siitä, että ketä motivoidaan ja millä tavalla tehdään niitä muutoksia, on tietenkin myöskin työnantajasektorin, eli yritysten ja julkisen sektorin motivointi ja mukaan ottaminen siihen, että miten se tunnistaa niitä lisää hankittuja kompetensseja ja kyvykkyyksiä ja miten se ottaa sen osaksi sitä työuraa tai työn tekemisen eetosta, olipa se sitten hitsari tai sitten ihan asiantuntijatyötä tekevä. Niin tämä on varmaan yksi sellainen kysymys, jota en tiedä, oletteko miettineet, mutta siihen kytkeytyy, niin kuin totesit, sekä verotus että sosiaaliturva ja sellaisen turvaverkon luominen, jossa se yksilön oma tehtävä ei jää ainoaksi, vaan siinä on mukana myöskin sitten tämä työnantajapuoli. Et onko tämä osa teidän jatkotyötä? No, nämä asiat on tunnistettu ja ymmärretään, että tässä tarvitaan, niin kuin, se ei ole pelkästään yksilön kannusteet, vaan se on myös työnantajan, elinkeinoelämän, yritysten ja laajasti ottaen, mutta että kuinka pitkälle tässä työryhmässä lähdetään niitä miettimään, koska ne ei oikeastaan ole niin kuin se, että se on eri asia tunnistaa, että me tarvitaan tällaiset ja jotta kaikki lähtee siihen mukaan, mutta mä uskoisin näin, että viime kädessä ne, kun aletaan miettiä aidosti niitä kannustimia, niin ne on kyllä toisten osapuolien asia sitten keskustella ja neuvotella niistä, että tässähän on esimerkiksi työmarkkinajärjestöt ja kaikki muut, joita tämä tulee koskemaan tai koskee tämmöinen asia, että ei tässä varmastikaan lähdetä niin kuin tekemään tyhjentävää työtä. Ja sitten ensi hallituskaudellahan meillä jo on sanottu, että käynnistyy tämä iso sosiaaliturvan uudistus. Niin se, mikä tämän työryhmän viesti sinne on, että ottakaa huomioon siinä uudistuksessa myös tämä näkökulma, että ihmisille mahdollistuu tämä jatkuva oppiminen ja osaamisen hankkiminen. Mutta se ei ole tämän työryhmän tehtävä ja asia hakea niitä yksittäisiä toimenpiteitä, millä se tehdään ja mikä se sosiaaliturvan uudistus on. Että se on minun mielestä ihan varmastikin jonkun toisten tehtävä tehdä. Tässä vaiheessa kiitokset Anne Brunilalle. Hän on mukana myös vielä päivän